Moikka! Tällä kertaa mä ajattelin tehdä en salaliittoteoria videoa, mutta kuitenkin vähän tämmösen jännittävän ja niin kuin, miten semmoisen mystisen videon. Mä oon itse tosi paljon kiinnostunut kaikista avaruuteen liittyvästä ja alieneista kaikesta. Mun mielestä ne on tosi kiehtovia juttuja. Universumi on niin iso, siellä on vaikka niin paljon mitä me ei tiedetä vielä siitä. Ja tällä videolla mä ajattelin käsitellä sitä, että olisiko mahdollisesti jossain päin universumia muuta elämää kuin että vaan me ihmiset täällä. Vai voisikohan meidän niin kuin omalla planeetalla olla jo jotain muuta elämää, niin kuin jotain alien elämää, tai mahdollisesti jossain tässä ihan meidän planeetan lähellä. Ja joo, pohditaan näitä juttuja nyt tällä videolla. No ensinnäkin kun lähdetään miettimään, niin universumin kokohan on siis ihan valtava. Jos sä et vielä tiedä sitä, miten iso se on, niin kuin YouTubesta löytyy sellaisia videoita, missä näytetään, että suhteutettu ensiksi vaikka maapallo johonkin suurimpaan tähteen, mitä tiedetään, niin on jo niin suuri ero, että niinku semmosen isoimman tähden, mitä tiedetään vieressä, maapallo näyttää semmoiselle, että no sitä ei edes näe tyyliin. Ja sekin tähti on jossain niinku meidän galaksissa semmonen ihan pikkuhippunen, ja sekin galaksi on niinku vaan yksi niinku monien galaksien seassa. Ja nääkin galaksit tekee yhdessä jonkun vielä isomman jutun, niinku siis universumi on niin iso. Miettii, että kuinka iso universumi on, niin kyllä mä niinku ainakin omalta osaltani voin sanoa, että mä oon ihan varma, että on muuta elämää. Siis se, että miten paljon erilaisia mahdollisuuksia vaan mahtuu koko universumiin, niin se olisi oikeasti ihan helvetin outoa, ettei olisi mitään muuta elämää kuin ihmiset. Että ihmiset olisi vaan ainoa niinku yllättävä satsuma, että me tultiin tänne. Niin siis mä oon ainakin ihan varma, että on muuta elämää. Se, että niinku, onko se sitten miten kehittynyt, tai onko se meitä kehittyneempää, vai että onko se meitä tyhmempää, koska tosi usein ihmiset ajattelee, että joo, että jos on muut elämää, niin ne on just jotain viisaita alieneita, ja ne vaan lentelee tuolla lentäviin lautasilla ja tulee tuhoamaan maailman, mutta en tiedä, ihan hyvin siellä voi olla jotain pelkkiä matoikin myllertämässä jossain, tai jotain ihan sikatyhmiä olioita, jotka vaan syö ruokaa ja niinku chillaa jossain planeetalta, niin silleen, että sekin voi olla niin monenlaista, mitä on. Mut kyllähän sitä voisi olettaa, että jos on jotain muut elämää jossain päin maailmaa, niin se voisi olla jotain ihmisen tyyppistä. Mahdollisesti se voi olla jotain ihan erilaista. Se voi olla energiaa tai jotain, mitä ei tyyli näe. Et se on jotain sähköä, joka niinku, tyyli jotenkin liikkuu. Tai sitten se voi olla tosi samankaltaista kuin ihmiset. Mutta en mä tiedä, sitäkin on niin paljon, että minkälaisia ne voisi olla. Tämmöiset ihmiset, jotka tutkii avaruutta, niin on selvittänyt jo useampia maan kaltaisia planeettoja, missä voisi ihan hyvin niin kuin ihmisetkin jopa elää. Voisiko sekin olla, että niissä saattaisi olla ehkä ihmisiä? Siellä on kuitenkin samanlaiset resurssit, mitä maapallossa. Ne on ainakin, esim. Nämä planeetat on sopivan kaukana tähdestä, eli auringosta. Aurinko on kanssa tähti, mutta se on vaan nimetty auringoksi, koska tosi moni on silleen, ooo, onks tähti ja aurinko sama asia silleen. Ja planeetat on siis sopivan niin kuin kaukana tähdestä, joka niin kuin on tarpeeksi kuuma ja tarpeeksi kylmä, niin kuin samanlaiseen elämään kuin ihmiset. Niissä planeetoilla on myös maata ja vettä ja tosi paljon samanlaisuuksia, mitä maapallolla. Että se olisi todennäköistä, että sinne olisi voinut syntyä samanlaista elämää kuin meillä täällä maapallolla. Ja jos vaikka joskus maapallo tuhoutuu ja ihmiset ei pysty elämään enää täällä, niin me voitaisiin mahdollisesti siirtyä sinne ja elää siellä. Totta kai ei nyt ole ihan prikulleen samanlaista niin kuin maapallo löydetty ainakaan, mutta että niin kuin, tosi samantyyppisiä. Sitten nämä ajatukset, että voisiko niin kuin alien elämää olla käynyt jo maassa, tai että niitä asuisi jopa niin kuin täällä meidän, tai olisi meidän ihmisten seassa, ne on ehkä kaikista mielenkiintoisimpia. Jotkut ihmiset uskoo semmoiseen salaliittoteoriaan, saatiinhan me salaliittoteoriakin tähän liitettyä. Jotkut ihmiset uskoo semmoiseen esim. Salaliittoteoriaan, että lizard-alienit niin kuin hallitsis koko maapalloa ja niin kuin kaikkien noiden presidenttejä ja kaikkien tuollaisten päättäjäihmisten niin kuin yläpuolella olisi vielä lizard-alienit, jotka niin kuin päättäisi kaikesta ja ne olisi vähän kuin piilossa ja kontrolloisi tätä maailmaa. Ja elikkä ne olisi semmosia alieneita, jotka pystyy muuntautumaan ihmisen näköisiksi ja että ne olisi jotenkin liskoja tämmöstä. Ja tähän sitten todisteina on esimerkiksi muutama video, jotka on oikeasti kyllä aika kuumattavia, kun olen kattanut. Tässä on yksi video, minkä voin laittaa tähän. Tämä on jostain, kun Obama pitää jotain puhetta tai jotain, niin siellä on tuommoinen vartija, joka niinku, ensinnäkin käyttäytyy tosi oudosti ja sen naama näyttää tosi oudolta. Ja niinku, en mä tiedä,
jos täällä maapallassa olisi lisäkalieneet, niin voisin olla aika varma, että se on ainakin lisäkalien tossa videolla. Uskotaan, että tosi paljon mediassa olisi näitä lisäkalieneita. Ja esimerkiksi muutamat jotkut uutisankkurit tai jotkut, niin on, uskotaan, että nämä lizard-alienit silleen, kun ne on ihmismuodossa, niin saattaa tulla sitten välillä sellaisia häiriöitä, että niinku yhtäkkiä niiden silmät, ne oikeat niiden lizard-silmät niinku näkyisi, tai että niiden kielityyli onkin sellainen yhtäkkiä riskon kieli tai jotain, niin sitten just tosi usein niinku esimerkiksi jostain uutisankkureista ja tämmöisistä, jotka esiintyy TV:ssä tai puhuu TV:ssä, niin on nähty tämmöisiä shiftejä, ja sitten niinku jotkut ajattelee, että ne vois olla niitä lizard-alieneita. Mut joo, joka tapauksessa mä en tiedä, mun mielestä toi lizard-alien salaliittojuttu on aika kaukaa haettua. Totta kai se voisi olla mahdollista, never know, mutta en mä tiedä. Siitä kannattaa tutkia lisää, jos kiinnostaa. Se on se uskottava tai ei, niin se on oikeastaan aika mielenkiintoinen aihe ainakin. Toinen juttu, missä niin meidän maapallossa voisi olla jonkunlaista alien elämää, niin on meressä tai veden alla. Meidän merissähän on tutkittu joku ihan murto-osa vaan, että me ei edes kunnolla tiedetä, mitä kaikkea meidän merissä on, koska ne on niin isoja syviä, niin on tosi hankala tutkia. Ja eikä ihmisiä oikeastaan kauhean moni edes kiinnosta tutkia meidän meriä. Et en mä tiedä, ehkä meri on enemmän vaan semmonen, saastutetaan se, tapetaan kaikki kalat sieltä, ketään ei kiinnosta, että mitä kaikkea siellä meressä on tyyliä. Mut joo, kyllä sitä on ihmisiä, jotka tutkii sitä mertäkin, mut sitä on tutkittu tosiaan tosi vähän. Ja voisiko olla, että meren alla olisi jotain alieneita? Ja et ehkä niinku ne on tullut avaruudesta elämään tänne maapallon päälle, mutta ne elää merissä ja siksi ihmiset ei tiedä mitään ja ne asuisi niinku siellä salas meistä. En tiedä. Mahdollisesti. Sitä ei voi koskaan tietää, koska merissäkin on niin paljon kaikkea, mitä ei ole just tutkittu. Et ehkä siellä voisi asua. Never know, never know. Ja tosi paljon ihmiset tietysti uskoo myös sitä, että alienet ihan vaan silloin tällöin ehkä on vierailu planeetalla, on tullut ehkä hakea jotain tietoa planeetalla. Tutkii ehkä niinku ihmisiä. On tosi paljon tarinoita, missä ihmiset uskoo, että niinku alienit on niinku tullut jollain ufolla ja niinku kaapannut ne sinne niiden alukseen, tutkinut sitä ja sitten ne on heittänyt ne takas maapallon päälle. Ja ne ei tyyliin muista mitään, mutta sitten on muutamia ihmisiä, jotka on niinku väittää, että niillä on tapahtunut tämä, että ne muistaa tosi tarkasti, että kuinka niitä on tutkittu ja niinku, että ne on ollut jossain semmoisilla pöydillä esimerkiksi makaamassa. Että niiden se pöytä on niin semmoinen, että siinä ei mitään niinku käsijuttuja tai mitään niin kuin jaloihin laitettu, että se pysyisi siinä pöydässä kiinni, mutta se ei vaan pysty liikkuu siinä pöydästä, että siinä on joku semmoinen vetovoima, joka pitää, ja sitten ne alienit on tutkinut niitä ja sörkkinyt jollain jutuilla niiden aivoja, niin kuin selvitellyt ihmisistä jotain tietoa, ja sitten on vaan lempannut sen takaisin maahan. Mä en tiedä. Mä oon silleen vähän skeptinen, että voisiko olla, että alienit on tolleen niin kuin tullut, mutta en mä tiedä. Toisaalta haluaisin uskoa, koska mun mielestä olisi siistiä, että alienit olisi käynyt maassa. Samalla se on aika mun mielestä pelottavaa, että jos ne tulisi tuolta vaan käymään ja tekee jotain tutkimuksia tai jotain. Mut en mä tiedä. Toisaalta mä oon välillä katsonut noita videoita, missä ihmiset kertoo niiden kokemuksista, kun ne on nähnyt jonkun alienin tai ne on just tolleen niinku kaapattu sinne tai jotain. Ja ne on oikeesti niin niinku silleen, että mä uskottavia tämmösiä. Mut totta kai kyllä ihmiset voi näytellä, keksii päästä, ehkä niillä on mielenhäiriö, ne vaan kuvittelee kaiken. Mutta se voi olla mahdollista. Kanssa on tosi paljon videoita, YouTubestakin löytyy, niin kuin, että olisi kuvattu UFO niin kuin, silleen, että se oltaisiin saatu videolle. Niitä on ihan sika paljon feikkejä. On myös videoita, missä ollaan kuvattu ihan niin kuin alienia. Että oltaisiin niin kuin löydetty joku alien tai että jossain Are 51 olisi alieneet kuvattu ja joku video sieltä olisi liikannut. Eli siis vuotanut julkisuuteen ja tälleen näin. Mutta en mä tiedä, suurin osa noista kaikista UFO- ja alien-videoista on feikkejä, mutta sit siellä sekaan mahtuu tosi paljon semmosia oikeesti niinku aidon tuntuisia videoita, että se voisi periaatteessa olla mahdollista. Kertokaa, jos te haluatte, että mä teen videon niinku tämmöisistä mun mielestä uskottavimmista videomateriaaleista, mitä uskotaan, että on niinku alieneista saatu. Mä oon katsonut noita videoita yhdessä vaiheessa tosi paljon ja mulla olisi ihan niinku herkullisia videoita annettavana teille. Tässä oli muutamia tämmöisiä juttuja, että missä sitä voisi mahdollisesti olla muualla, sitä elämää jotain muussa muodossa kuin ihmiset. Mä haluan todellakin tehdä näitä avaruusaiheisia videoita lisää. Kertokaa mulle, jos teet kiinnostaa, varsinkin tästä alien- ja ufo-aiheesta, niin kun nää on tosi kiehtovia, niin kun mielellään teen lisää videoita. Mä itse uskon, että niin kun jossain on todellakin jotain alien elämää, mutta se, että onko se käynyt maassa, mä en osaa sanoa. Toisaalta siitäkin on niin paljon semmosia mystisiä juttuja, mitä on käynyt maapallolla, että niinku, mä en toisaalta yhtään ihmettelisi, että jos ne olis vierailut täällä, olis mahdollisestikin täällä. Mä en tiedä. Mä haluaisin tietää kaiken, mutta mä en voi tietää.
toivottavasti tää jotenkin antoi teille jotain. Ja tosiaan tykätkää tästä videosta, kertokaa, että jos teitä kiinnostaisi lisää nähdä tämmösiä avaruusaiheisiä tai vähän tämmösiä erilaisia videoita noista salaliittoteorioista. Koska avaruus on iso, mielenkiintoinen ja kiehtova paikka. Ja mulla löytyy vaikka mitä mielenkiinnosta kerrottavaa siitä, joten thumbs up, tilaa kanava, leave the comment below. Ja nähdään seuraavassa videossa, bye!